lähden tästä, me muutetaan itteni tästä, niin tota, sitten kun mä tuun takaisin, niin sitten... Kato, jännä olette. Juttu, mehän nähdään nyt, mitä siellä striivissä tapahtuu melkein. Ai, fuck, okei. Mitä? Ei mitään. Niin, mä muutetaan itteni. Se olisi muuten jakso numero 21. Aika tätä, hyvin. Se on ihan hyvin tätä podcastia. Aiheena tosiaan tota, installin vähän semmoinen behind the scenes. What happened? What not happened? Ja meillä on vieraana Jarsos, Piirken
Okei, siis no, miksi mä niin kuin esittelen Birken, mäkin olen Birken, mutta siis niin kuin Jarkko myöskin Birken. Sitten Turun taistelupelaajien Diep. Moris, moris. Ensimmäistä kertaa. Ensimmäistä kertaa. Jep, kyllä. Toivottavasti ei viimeistä tosiaan. Niin, toivottavasti ei viimeistä. Toivottavasti ei. Joo. Meillä tosissaan joo. Tosiaan install oli, install meni. Se oli ihan helvetin jees, niin kuin pitkästä aikaa, kun offline-eventti. Todellakin. No siis, sit sattumisen syystä hieman rajallinen sisäänpääsy, mutta siis niin kuin se offline-osuus tietenkin, online-osuus, sinne pääsi kuka tahansa. Ja offlineen pääsi top 8 jokaisesta pelistä. Tai jos sä olit tarpeeksi niin kuin hyvä joissain showmatsipeleissä, niin pääsit pelailemaan. Tai teknisesti, jos vain lähdit Helsinkiin ja tulit sieltä ovesta sisään, niin kyllä silloin sunnuntaina pääsit. No joo, kyllä silloinkin pääsi. No, mutta se nyt on niin kuin täysin. Mutta sanottakoon näin, että ihan viisasta, että sinne nyt ei ihan hirvittävää ihmismyllyä siltä tullut, mutta no, kyllä siellä, niinku poppoita oli. Oli. Kyllä siellä poppoita oli. Niin. Lauantainahan se oli niin täynnä, että baari sanottiin, että ei pysty ottaa enempää porukkaa. Mm. Siellä oli tietysti lauantaina vielä se oli avoin kaikille, kaikille kävijöille. Yep. Joo, siinä itse asiassa oli toinen eventti myös, oli se Digimon Great Card Game pelaajilla oli myös siinä turnaus niin heillä. Hyvin me mun mielestä sinne mahduttiin, ei siinä, olihan siellä kyllä ahdasta. Joo, kyllä, siellä ahdasta oli. Mutta siis ei mikä, meno oli hyvä. Mahtui pelaamaan 3 settiä se ainakin. Mahtui pelaamaan duo-setti. Joo. Mahti omaa kaljaa. Ei olisi tarvinnut. No mitä? Mitä duosta? Sanoin vaan, ei olisi tarvinnut mahtua. Ei, okei. Okay. Se on vaan, se summaus. Mä ajattelin, että sulla on jotain muutakin sanottavaa duosta. No, se on. Hajabusa tuli ja teki isunaa. Se on ihan syystäkin kysytään jollain serveen. Aina uusilta ihmisiltä. Tiedätkö kuka on? Juu, Hajabusa. Okei, se tulee. Se tuli tekemään isunaa, ainakin tällä kertaa. Ja totuus on, että mäkään en tiedä, kuka Riu Hajabusa. Okay. Nähnyt mä tapin 2 kertaa. Okei. Okay. Tiedätkö Jarkko? Ai niin joo, mutta se tietää ainakin Shadow Warriorsista sen. Joo, sattuneesta syystä. Joo. En ole Doa, ne on hirvittävästi kyllä pelannut, vaikka se sinnekin on vuotanut se hahmo. Mutta en mä ole myöskään pelannut niitä uusia Ninja Gaideneita, mutta... Siis se NES Ninja Gaiden on yksi mun lemppari NES-pelejä, ja itse asiassa Xboxin ensimmäinen Ninja Gaiden on kans yksi mun pelejä. Mä vähän salaa harkinnut, että mä koettaisin ehkä striimata, nyt kun niitä tulisi tässä tänä kesänä vai syksynä tuli se re-release. Joo, tänä kesänä tuli se Master Ninja Collection vai mikäli ei. Mun mielestä se ensimmäinen on ainakin niinku helvetin hyvä. Se ensimmäinen on ihan klassikko. Joo. Videopeli mun mielestä kaikkien kannattaisi pelata se. Että... Joo. Todellakin. Mä niin kaikkien kannattaa spiirrytä sitä. No kaikkien ei kannattaa spiirrytä. Striima on ainakin se, että miltä Alma tuntuu. Joo. Mä vaan kuullut juttu, että se olisi vielä niinku aika sadistinen myös tää. Mun mielestä se ensimmäisen kentän bossi, se muraisi. Siis se ei ole sinällään... Okei, siis verrattuna siihen, että okei, se tuut ineen, ja tää on tää videopeli. Ja sit se tulee se, että okei, tää on tää bossi, ja se räjäyttää taivaan täysin. Mutta verrattuna niinku, mitä se tulee sen jälkeen, niin se on niinku lällikamaa. Mut se on sillain niin, että okei, tää on tällainen mä tuun tänne näin. Mä oon ninja, by the way! Ja sitten! Joo. Mutta joo, Ninja Gaiden tänään ohjelman ainoa numero. Okei. Okay. Me haluttiin puhua installin järkkäämisestä. Meillä oli tämmöinen behind the scenes. Joo. Meillä on Jarsus täällä teknisenä eksperttinä. Voi kertoa, niin kuin miten se nyt meni ainakin tällainen
torstai vai perjantai asti. Mistä me lähdetään? Lähdetään nyt vaikka siitä, että ensinnäkin sanotaan, että behind the scenes on ihan oikea sana siinä mielessä, että me oltiin niin kuin skeneissä kyllä siellä, mutta kyllä. Helsinki FGC jääpä tietty Miikka Runo YM oli silleen niin kuin veti kyllä niin kuin sen pääkuorman ihan ehdottomasti, kyllä. Että me niin kuin hypättiin se sisään vähän niin kuin valmiiseen pöytään, mutta toki koetettiin auttaa. Niin totta kai. Ja ei siis siitä ensiksi sanon, että ihan helvetin hyvää duunia kyllä sieltä päästä niin kuin tällaisia kunnollisia visionäärejä ja ajaa kyllä niin kuin skeneä ihan uusiin suuntiin täällä Suomessa, että oli mahtava tulla siihen mukaan, mutta joo, itse silleen tosiaan olin aika paljon siinä striimillä, surullisenkin kuuluisella striimillä olin, olin siinä duunailemassa, joka ehkä loppua kohti sitten hiljalleen päästiin sellaisen tilanteeseen, että ei sen ehkä ei niin surullisen kuuluisa ollut, eli vähän niin kuin oli se tavoitekin jo silleen, että me ei koitettu ottaa ihan hirvittävää sellaista niin kuin överitaakkaa siitä, me nyt kumminkin toimitaan silleen plus miinus nolla silleen, että me koitetaan skeneen päin virrata sitä rahaa kuitenkin mieluummin, jos se johonkin suuntaan virtaa, niin kaikki on vähän sellaista, että tehdään niillä mitä on, ja meillä oli nyt sitten tukeuduttiin aika paljon siinä puolessa sitten sinne arcade-baariin, ja sieltä tulikin hyvin supporttia, siellä oli tosi hyvin Sparksi, eli käsittääkseni omistaja, niin tosi hyvin siellä kyllä oli valmiina lähteä mukaan ja heittää supporttia, ja tavaraa tuli ja sellaista siinä, että siinä muutama tosi, meillä oli vähän ehkä raskas se skene verrattuna siihen, mitä siellä ehkä oli totuttu. Eli käytännössä se, että kun me pyöritetään tuollaista vähän isompaa tapahtumaa, niin me koitetaan sijan juoksunomaisesti aina parantaa sitä tuotantoarvoa. Että me ollaan lähdetty just siitä aikanaan, että meillä on hyvinkin tällainen skene, että meillä on yksi skene, missä jäpät puhuu ja sitten on pelikuva. Ja se on hiljalleen, kun striimaaminen on niin kuin kotoa kehittynyt tässä niin munkin NS-uran aikana aika paljon siitä, että me ollaan tuotu siihen mukaan kaikenmoisia elementtejä, siihen on uutta kameraa, siihen on tullut parempaa audiokalustoa, siihen on tullut niin kuin enemmän interaktiivisia niin kuin grafiikoita ja hienompaa grafiikkaa, liikkuvaa grafiikkaa. Käytännössä se torstain nyt tuli se, että kyykättiin se kone ensimmäisenä ihan tylysti kaikilla laitteilla, että me lyhtiin siihen kiinni ja kaikilla niillä skeneillä. Jep. Rip Birken shotgun mikillä 540p mun vanhalta läppäriltä. Me lähtemme sellaisesti. Shotgun mikki. Era on paras era. Joo, mutta siis, niin kuin sanottua, niin se, että se niin kuin odotettu taso on aika paljon noussut siitä. No, en mä tiedä, onko se, että odottaako itse enemmän. Kyllä se aina on ollut, on ollut sitä sellaista tasokasta striimiä on ollut kyllä pitkältä ajat, että kyllähän niin televisiolähetyksellä ja tällaisella lähetyksellä on historiaa aika pitkältä, mutta just kyllä. mitä me niin kuin skenessä ollaan totuttu siihen, että niin kuin me Tekken puolelta on lähdetty, niin käytännössä siinä vaiheessa, kun me lähdettiin mukaan, niin meillä oli aika pieni Tekken skene Suomessa. Meillä on varmaan se pari 30 tyyppiä ehkä oli siellä aktiivisena vaiheessa maksimissaan, ja se, että me lähdettiin enemmän pakon sanelemana siihen, että meillä ei ole yhtään mitään, niin lähdetään tekemään vaikka näitä striimiturnauksia, että me saadaan jotain, että tämä kuole tämä koko homma. Ja no, sellainen historiikki siinä käytännössä on. Että siitä lähdettiin ja sitten jossakin vaiheessa se vauhti vähän otti kiinni, että joka kerta halusi, kun me saatiin jotain parannuksia sinne mukaan, niin joka kerta halusi vähän parempaa. Ja sitten katso, että tämä on niin kuin oikeita turnausta, niin olen sillä, että ei tähän paljon tarvitsisi rahaa laittaa, että me saataisiin vähän tällainen samanlainen tähän. Ja, you know. Me tehtiin tämä pikajuoksu siis tehtiin siellä torstai-perjantaina aikana käytännössä silleen, että me palasteltiin niistä, mitä meillä oli. Eli torstaina, kun me tultiin paikalle, niin meillä oli sellainen setti, että me ei ihan saatu sitä menemään. Siis varmaan niin kuin ne, jotka sitä Street Fighteria ja Tekkeniä silloin katsoi, niin huomasi ensin muutamia audio-ongelmia ja sitten varmaan se striimin kanssa sitä. Vähän oli tämä frame rate vähän raffi. Joo, siis sitä, että käytännössä me ei pystytty tuottamaan ihan niin smoothia kuvaa kuin mitä me oltaisiin haluttu. Ja me vaihdettiin konetta itse asiassa torstai ja perjantai välissä. Joo. Joka oli sitten
Se vaikutti niin yksinkertaiselta, että mitä voi tapahtua, kun sulla on vain, otetaan vain kone pois ja vedetään vain kaikki uspiutut vain takaisin kiinni silleen niin kuin ne olikin ja se kaikki vain rullaa. Ja tää oli niin kuin se meidän käsitys siinä vaiheessa, kun me tultiin perjantaina sinne sisään ja voi pojat, kuinka väärässä me oltiin. Siis, se on niin kuin ehkä ihan täysin niin kuin odottamatonta se, että miten paljon ongelmia meille tuli ja siitä, että me vain vaihdettiin kone. Koska meillä käytännössä meillä on niin kuin se setuppi sinällään oli ihan vastaava. Mm-hmm. Meillä jouduttiin vähän hankkimaan vähän jonkinlaisia johtoadapterit, jos me muuta, että me saatiin se toistettua se setuppi. Mutta mä olin, että näin, meillä on nyt kaikki blukit on seinässä, kaikki homma toimii, ei mitään, tää on varmaan just näin. Ja loppu on historiaa. Ei ollut just näin. No ei vaan, periaatteessa me ei luo. Ei ollut just näin. Siis mä voin antaa mielipiteet chattiin siitä, että miten hyvillä oli korvat siinä, kun Tekkeni niin tuoppos vastaan Jopeliksi laitettiin käyntiin. Että pieni ongelma meillä oli myös sen kanssa, että me ei saatu striimiä oikein kunnollista tarkkailua. Mm. Me jouduttiin käytännössä menemään silleen vähän niin kuin hyppäämään syvään päähän sen kanssa. Tai ei saatu pian perjantaina sen tarkkailua. Me hypättiin käytännössä suoraan sinne striimiin, että no niin. Painakaa nappia ja katsotaan, mitä sieltä kuuluu. Ja kuuluuhan sieltä vähän kaikenlaista. Jos teknisestä puolesta jos joku miettii, että mitä siinä tapahtui, oli se käytännössä, että meillä, tai niin kuin mitä me epäillään, että siinä tapahtui, oli se, että kun meillä oli alun perin sellainen pöytäkone mikä siinä käytettiin, jossa oli varmaan todennäköisesti paremmin maadotettu, niin kuin että äänikortti oli oikeasti maadotettu samaan paikkaan kuin se meidän mikseri, niin se, että kun me otettiin käytännössä tällainen kelluva maapiste, se läppäri, joka ei ollut millään tavalla, se audio ei ollut kalvaannisesti siellä samoissa mestoissa, ja sitten kun meillä on, mitähän siellä on, joku 30 jotain hakkuritehonlähdettä mylläämässä samassa sähköverkossa, ja sitten meillä ei ole niin kunnollista maadotusta siinä, eikä kunnollista kalvaannista erotusta siitä maasta siihen mikseriin, niin ne, jotka sähkössä tietää, niin voi varmaan siellä miettiä, että minkähän takia se meni suoraan sanottuna päin persettä se audio siinä vaiheessa. Itsehän oli vain tietoteekkari. Mä kävin vain pakolliset sähkökurssit, mutta Jarkko on myös sähköinsinööri. En mä edes ole. Mä oon vain sähkötekniikan kandidaatti. Ollaan nyt eksakteisiin. Meillä on myös yksi sähkömies täällä Turussa, nimi on Andy O. Okei. Siis virallisestikin me voidaan sitten konsultoida sitä niin kuin seuraavan kerran, kun se on turnauksessa paikallaan, että hei, meillä humisee nämä audiot vähän, niin tuutko sä vähän auttamaan täällä? Andy vetämään sähköt seuraavaan kertaan. Andy sanoo, että varmaan eteenpäin alaspäin. Joo, ajaa, siis tää oli se vitsi. No siis... Vai onks tää niinku syy vai seuraus? Mä en osaa sanoa, kummanko se on vattunut aloittaa ensin opiskelut vai Mishima-klaanin jäsenet. Vetänyt Mishimoita. Tää sähkö on itse asiassa aika hauska elementti kyllä, että voisi lähteä tuolta sähkömiehiksi. Joo. Joo. Tässä vaiheessa sinällään niin kuin, torstai ja perjantai oli ihan fun times. Meillä oli, niin kaukana keskiviikkona meillä käytännössä oli eka kööri siellä, joka oli setupoinut sinne sen alkuperäisen setupin. Kyllä. Torstaina katseltiin vähän, että no huomenna me tää korjataan perjantaina. Ja sitten perjantaina paskat housui ja silleen kun saatiin se striimi päälle. Ja torstaina oli kuitenkin jo striimi. Joo, oli. Joo, mutta siinä oli se frame rate ongelma ja siinä oli kaikkea muuta ongelmaa. Sitten oli sillä että perjantaina kaikki hoituu. Vaihdetaan vaan tämä kone. No siis lopulta se hoitui kyllä, ei siinä niin kuin. Joo. Perjantaina siis suuri vähän kyllä ikäväkseni en muistanut kysyä, että tämä oli tämä Sparksin taistelijapari, tämä toinen baari Mikko mies, en muista hän nimeään, ei tainnut kysyä. Niin jossain vaiheessa, silloin perjantaina, kun me hikoiltiin siellä, oikeasti se tilanne oli sellainen, että mä olin niin kuin oikeasti täysin luovuttanut silloin perjantaina. Mä olin siinä sellaisessa tilanteessa, nyt laittakaa mulle etanolitippa käteen, mä menen makaamaan tuonne kulmaan, enkä enää ikinä striimaa yhtään mitään. No ehkä lievästi liioiteltuna, kyllä me yrittiin keksiä jotain ratkaisuja, mutta... Mä tiedän tuntuu vähän liiankin hyvin. Joo, sieltä tuli enkelin kehä melkein niin kuin näköi halo sieltä miehen pään takaa, kantoi USB-audio-interfeissiä kädessään. Sanoi, että mä en tiedä mikä tää on, mutta olisiko tää mitä te tarvitsette? Nice. Mä olin silleen, että yes sir, en tiedä mikä tää on. Mullakin on semmonen palikka, niin kuin, joka niin kuin on
joka niin kuin ottaa vastaan, siis se on semmoinen ihan niin kuin minipalikka, joka niin kuin ottaa vastaan audio. Mä en kertaakaan saanut sitä toimimaan missään yhteydessä. Okei, siis se on toiminut silloin, kun se on toiminut pari kertaa, kun me ollaan striimailtu, mutta niin kuin tässä kohtaa se ei auttanut. Se ei ehkä ole niin kuin ihan niin jytäkkä, mitä tarvittiin tähän skenaarioon. No anyway, perjantai. Saatiin se, siis se baarissa oli USB-audio interface. Itse asiassa tästä oli mainittukin meille etukäteen, että meillä on tällainen, mutta se oli jätetty sen takia pois, että meillä on vähän sellainen jännä se meidän monitorointi ynnä niin kuin sekä tälle, niin noille selostajille että sinne itse tilaan. Oli vähän sellainen mielenkiintoinen se setup, niin se oli vähän niin kuin jätetty sivuun, että se olisi helpompi tehdä se mikserillä, mutta Big Brain. Vetelin sinne ne johdot sillä tavalla, että se toimisi koko paska silleen niin kuin oikein. Mulla on tänään kyllä lähtee kyllä PG-13 päivä, mutta anteeksi siitä. Mutta kuitenkin niin se USB-interface tuli, me vedettiin siihen ne johdot. Sen jälkeenhän se oli niin kuin smooth sailing vai mitä? Aika lailla. Tämä installi oli siitä mielessä tosi jännä tapahtuma, että mä olin ehkä, vaikka mä olinkin mukana järkkäämässä, niin musta tuntui, että tämä oli yksi niistä tapahtumista, missä mä olin ehkä vähiten mukana oikeesti. Musta tuntuu, että oli ihan Tämä oli rehellisesti mullakin sillä tavalla, että mä olin varmaan pelaamassa. Mä olin eniten pelasin pelejä niin kuin sillä tavalla läpällä, niin kuin, kun missään niin kuin, niin kuin semmoisessa eventissä, missä niin kuin olin järkkäämässä. Iso propsit kaikille, niin. Varsinkin. Niin. Iso voi paljastaa, että tämän on ihan hirvittään paljon ollut pelaamassa. Mitä? Voi paljastaa, että tämän ihan kauheasti en ollut pelaamassa itse henkilökohtaisesti. No, seuraavassa eventissä. No siis mäkin olin oikeasti aika vähän pelaamassakin, että mä olin vaan pois paikalta. Mä voin laittaa sitten, mikä se seuraava eventti on, niin toivottavasti siellä pelataan paljon. Riviinitiedossa vai? Ei mitään riiliä, mutta kyllä niinku, tai ei mitään riviiliä. Se on tiedossa, mikä se eventti on, mutta varmaan voi sitten paljastaa, että Jarkko on myöskin siellä. Ei se varmaan mikään salaisuus kai, vai onko se, että sä olet no, siellä? No, varmaan voi paljastaa, että mäkin olen siellä. Olihan, kyllähän se vain oli, mutta Okei, no, sitten voidaan jättää sitten paljastamatta. Kuitenkin varaa, kiitos vain. Okei, no. TBA. No. Okay. No, anyway. To be announced. Okay, tässä vaiheessa sinällään se, mikä niin kuin mä oon puhunut paljon teknistä puolesta, se oli käytännössä se, mitä me oltiin siellä tekemässä. Meillä oli paljon ongelmia, niin se syy, miksi mä en paljon kerännyt pelaamaan, se, että paljon joudun istumaan siellä tekemään syttyä sen suhteen. Joo. Mutta siis se, että, niin kuin mikä oli se blessing, oli se, että meillä oli oikeasti sitä jengiä niin paljon siinä vetämässä niitä turnauksia. Se, että vaikka meillä oli paljon teknisiä ongelmia striimin suhteen, niin pelaajat silti pääsi, niin kuin turnauksia vedettiin koko ajan eteenpäin, meillä TO:t veti siellä hyvää duunia taustalla. Yep. Silleen, niin yep. Se on niin kuin erityisen sellaista niin kuin kiittämätöntä hommaa siinä mielessä, että, joo, että paljon keskittyy siihen, kun varsinkin kun me ollaan niin kuin turnauksessa, missä pelaajat on jossain muualla, niin se keskittyy luonnollisesti aika paljon siihen, mikä näkyy sen striimin kautta niin kuin siinä vaiheessa, se on torstai, perjantai, lauantaikin. Mutta sitten siellä paino kumminkin niin kuin niitä jengiä oli paljon vääntäisi niitä TO-hommia. Siellä meillä oli niin kuin koko ajan yksi tyyppi oli istumassa siellä, kun te tulitte striimiinkin siinä vaiheessa. Niin. Siellä oli yksi tyyppi istumassa aina odottamassa, ottamassa teet sisään ja hoitamassa, että meillä on aina tyyppi striimillä. Meillä on TO erikseen, you know, ohjaaja vielä siihen niin kuin general manager-tyyppinen henkilö, joka ohjastaa sitä striimiä. Niin kuin, siinä on paljon sellaista jengiä. Joka huutelee, että okei, nyt te voitte pelata striimiä, fine, tällä näin. Mut niinku siis tolla niinku tota niinku meilläkin Birkenillä niinku on sillain niin, että se niinku se kiittämättömin homma ja mikä niinku on, mikä niinku tää taustajoukko homma, siis niinku JKR, joka on meidän Birkenin puheenjohtaja, se hoitaa kaiken niinku tällain business puolen, plus se on myöskin se TO, joka niinku hoitaa sillain, että sitä, että jos niinku sä katot striimiin, niin sitä sä et näe koskaan siellä. Mutta se on yksi tapa. Niin, mut niinku siis mut se on kuitenkin niinku varmaan niinku yksi, se on niinku tärkeimmistä tyypeistä, mitä sieltä niin kuitenkin, että striimi, että koko saatanan turnaus pyörii.
Niin se on. Niin, Niinhän se tässäkin tapauksessa olisi ollut, että reinstall käytännössä, jos se olisi ollut kiinni siitä, että niin kun, eihän meitä nyt sinällään siinä tarvittu sen turnauksen ajan. Niin. Turnaus olisi pyörinyt kyllä ilman niin kun sitä striimiä kiinni sinällään. Niin. Sehän se oli just se, että oli hyvä tietää, vaikka se stressasi aika paljon se, että meillä se striimi ei ole, niin se, että turnaukset menee taustalla koko ajan. Voi luottaa siihen, että siellä jengi hoitaa sen. Että... Siellä oli ainakin Libi ja Midari ja siellä siellä oli niinku Meemu oli ja siellä oli kuitenkin niinku aika paljon niinku sillain Mianki oli Tedensetti ja totta kai Wumingi ja se oli niinku aika paljon niinku siellä taustajoukkoina duunaamassa, niitä ei näkynyt striimillä, niitä ei näkynyt turnauksessa ollenkaan, mutta ne kuitenkin oli sillain, niin se selkäranka, mikä hoisi, että ne turnaukset oikeasti toimii siellä taustalla. Kyllä. Pieni tällainen selkään taputtelu välitauki. Joo, siis todellakin. Nämä selät ansaitseekin ne taputukset. Olette ansainneet. Olette, joo, kyllä. Jees. Siis niin, miten tulin tähän, tai miten me tultiin tähän, kai? Mähän ehkä tässä liidannut pikkasen, kun teidän tekistä asioista on puhuttu, mutta siis että... No, joo, siis turnaukset pyöri, saatiin perjantaina top 16 selvitettyä siinä lopulta. Ja me saatiin jopa se striimi rullaamaan siihen malliin siinä iltaan myöten, kun me saatiin se palikka sinne paikalleen, niin sitten me härvättiin sinne ne audiot sinne about toimimaan ja koitettiin niitä sitten optimoida siinä se loppuilta silleen, että lauantaina itse asiassa päästiin aika vähällä kuitenkin sen suhteen, että sinä niin kuin voin kyllä sanoa, että siis jonkun verran teknisiä rajoitteitahan meillä niin kuin sen audion suhteen oli, joka varmaan tarkkakorvasimmat siellä huomasi, että niin kuin käytännössä selostajan mikithän oli niin kuin saman inputin kautta, niin jos meillä oli niin kuin esimerkiksi Mine ja Frey, jolla on hyvin dynaamisti erilainen ääni, niin saattoi ehkä huomata pikkasen, että siinä on vähän vaikea löytää balanssia, että sillä saman kaapelin kautta tulee molemmat jäbät, niin tämä ei ehkä ollut se kaikista smoothein. Pieni skaalaero on kyllä. Mutta siis se oli niin kuin tiedostettu ja se oli hyväksytty asia meidän puolelta. Toki se on nahkeeta, jos se nyt menee, mutta me koitettiin parhaamme sitten balansoida sitä siinä. Siellä oli sunnuntain puolella, että laittakaa Jarkkoa vähän hiljaisemmalle, ja sitten laittoi Jarkkoa vähän hiljaisemmalle, ja mua ei kuulunut ollenkaan. Tässä on sellainen pieni ongelma se, että sinällään, kun mä itse asiassa mun leipähomma, mitä mä haluaisin tehdä, on selostaminen, ei niinkään se striimin kuvaaminen. Mä olisin tiennyt kyllä siihen, miten mä olisin sen pystynyt ratkomaan niin, että sä olisit kuulunut, mutta... Kun minä istuin siellä selostamassa sillä hetkellä, niin se on erittäin vaikea mennä sitä ruuvaamaan sitä sillä tavalla. Se on mitä se on. Se oli vaan semmoinen huvittava toi. Elikkä Erik, elikkä fake Erik, elikkä... Elikkä dead agent. Sille tuli jotain... Joo, fake mun mielestä. Joo. Mutta se oli mua myöhemmin, joten se on feikki. Okei. Pointti kuitenkin tässä oli se, että sille tuli jotain kommenttia, että Jarkko on liian kovalla ja se niin kuin sillain se kohisee, koska se menee sille punaisille siellä. Että ruuvatkaa sitä vähän pienemmälle ja samalla kun ruuvattiin sitä pienemmälle, ruuvattiin muakin pienemmälle. Ja mua ei kuulunut ollenkaan. Paitsi silloin, kun mä huusin. Niin silloin mä kuulun. Mutta voin paljastaa, että tämä asia oli tiedostettu ja hyväksytty. Näin se meni tällä kertaa. Että sinällään oli, mä kuuntelin niitä muita pareja, joilla saattoi olla ehkä dynaamisti vähän lähempänä äänet. Niin ei, välillä oli ihan. Mutta se on vähän sellaista. Mutta joo, siis yleensä niin kuin... Tällä kertaa nyt vähän lähdettiin silleen, että mä tulin sinne junalla paikalle ja yleensä kun turnauksiin mennään, niin mä tuun yleensä autolla paikalle ja mulla on sellainen takaluukullinen kaikkea paskaa siellä mukana. Sanottuna, että me saadaan edes sellainen niin puoliammattilaismainen ääni pihalle. Felix Express. Eikö sä ollut jo monta kuukautta sitten päättänyt, että joo, sä oot silleen, että no mä tuun tänne silleen, että tää mahtuu johonkin matkalaukkuun ja that's it.
No siis käytännön ongelmahan on se, että kun mä oon työssä käyvä. Joo. Kyllä. Että mulla ei ollut ole mahdollisuutta silleen vaan lähteä vain silleen, että mä otan. Koska sittenhän mun olisi pitänyt lähteä sinne jo keskiviikkona. Että se, ja sitten mun olisi pitänyt myöskin purkaa se maanantaina, niin se olisi käytännössä tarkoittanut sellaista niin kuin melkein viikon lomaa. Niin se ei oikein... Irtoa aika nihkeästi välillä. Kyllä mä myös pikkusen lujaa haluaisin, mutta kun mä haluaisin olla siis niin kuin oikeastikin lomalla silleen, niin kuin, että mä en tee mitään lomalla myös. Niin. Että se on... Mä tiesin, että me se saadaan jotenkin hoidettua, ja tiedätte, miten me saatiin se jotenkin hoidettua, niin mä ajattelin. Ja nämä on tällaisia mielenkiintoisia haasteita, vähän niin kuin tällaisia pulmia, mitä otetaan ratkottavaksi, vai voi jälkeenpäin voi nauraskella, mutta jos mä olisin sanonut, että jos torstaina tai perjantaina joku olisi tullut kertomaan tämän saman lauseen toisella suulla, niin mä olisin saattanut sanoa aika pahasti siinä vaiheessa, mutta joo. Sä oot kuitenkin aika iloisin mieli sillain lauantai-pintaa sillain, että ei, eikä tää homma. Joo, siis lauantaina kun homma toimi, kaljaa oli myytävänä, niin toimi erittäin kyllä. Tähän oli jo. Siis niin kuin hell yeah. Siis lauantaina oli sellainen skenepäivä. Mä olin siis käytännössä mähän koko päivän olin vain dokailemassa siellä. Ja siinä nyt niin kuin, mä olin tehnyt hyvin tietoisen valinnan, että kun me saadaan se toimimaan, niin se lauantai on sellainen päivä, että tänään on niin kuin, Mä kuulin häiritsevää huhua tosiaan. Mä kuulin, että sun Steam-tilille oli asennettu Kianta. Joo, mä oon varmaan käynyt pelaamassa varmasti. Ja valitettavasti kun on jäädetty Steamia auki sinne niin kuin hetkeksikin, niin Kianta 2 on asennettu sinne tilille. Mitä? Tiedättekö, olisiko sellainen tähän vaiheeseen, niin mähän haluaisin ehkä heittää pallon teille. Mä päästin sen lauantain puolelle, niin mitäs ollaan päässyt top 16 pääpeleissä. Niin. Sinällään. Ja se oli niinku tosi mielenkiintoisia vaiheita kyllä niinku, mutta siis Tekkenissä esimerkiksi mä katsoin, että Konna voitti Trukin, se oli aika kova matsi ja sellaisia niinku, että päästiin katsomaan kun näitä selostuksia ja sellaisia siis, näitä, mutta lauantaina siis, oli aika mielenkiintoinen. Joo, siis toi Konna voitti Trukin, niin se ei ole mulle yllätys, mutta ei ole myöskään yllätys, jos olisi käynyt toisinpäin. Koska siis tää Joensuu tää näin tää, että miten ne matsit menee, ne voi mennä ihan miten päin vaan. Ihan miten päin vaan. Mulla, siis jos Konna voittaa Trukin, tai Trukki voittaa Konnan, tai sieltä tulee jostain piilosta Esakki, joka voittaa kummakin, ulos, sieltä bracketin ulkopuolelta, niin mua ei niinku mitenkään yllätä siirkään kohtaa. Mut niinku lauantai. Mankka-efekti kaikkien juonsuulasten kesken, että kuka tahansa voi voittaa. Kuka tahansa voi voittaa kenet tahansa, se on se Joensuu-efekti kyllä. Mutta joo, lauantai. Mennään teille. Mähän siis join vain kaljaa koko lauantai. Mäkin tein sitä aika paljon. Mäkin tein sitä aika paljon, mutta... Mä en itse asiassa kauheasti juonut kaljaa, mutta... Mä olin siinä ja sitten pelaajin vähän kaiken näköistä. Ja sitten itse asiassa niin mä en itse asiassa niin ehtinyt pelailemaan hirveästi ennen sitä mun showmatsia. Joo. Mä tulin siinä joku 45 minuuttia aikaisemmin. Ja mä pelasin mun showmatsi. Ja mä sanoin tänne aika monelle, että mun niin oletus oli se, että mä menen jotain 2-7, 3-7 prinssiin vastaan. Se oli mun oletus. Jarkko tuli silloin taputtaa olalle, että mä voitin matchin prinssiin vastaan. Kyllä, you got this man. Wow. You got this man. Miten kävi? Kuinka kävi? Joo, kyllä aika lujaa turpaa, mutta jotenkin mä sain pullailtua siihen matchin siitä pelailtiin. Sehän oli perjantaina, eikö se ollut? Se oli niiden matchien jälkeen perjantaina, oli se, pelattiin siinä hetken aikaa. Koffeling ja minä ja tuore prinssi oltiin siinä. Pelattiin Junimirrori. Jollain tavalla arvoin itselleni sieltä yhden matsin. Junihan on aika sellainen oppressiivinen hahmo, niin kuin varmaan aika moni, jotka on niin First Strikea pelannut, tietää. Niin yllättäen, kun siinä on kaksi junia kentällä, niin se ei ole yhtään vähempää oppressiivinen hahmo siinä tilanteessa. Ja jos sattuu tähän nyt oikeaan asentoon, niin näytti jo tällä kertaa luen mulle. Mähän en ole missä... Kaikki työkalut crashdownata, mutta jos se itse joutuu siihen. Näette myöskin se, että kun Juni aktivoi
Niin, niin mä backdashään ihan vitusti tai hyppään taakse ihan vitusti. Niin kuin kaikki silloin. Kaikki aika käytetään. Hyvä. Otetaan sen verran, että sehän on itse asiassa aika moni tuli sanomaan sille, että miten sä uskasit painaa sinne, kun Kenijinin lähti näytölle, niin äijä oli siellä niin kuin välittömästi lähti napit, eikä mitään backdashia ja hyppiä. Ei siis, mä olin nurkassa siinä kohtaa, by the way. Mutta oli jossain kohtaa sillain niin, että siinä kohtaa kun se niinku toteaa, että niinku tota siinä kohtaa kun se toteaa, että mulla on että mä blokkaan kyykys koko ajan. Ne koitti tehdä sitä forward MK overheadin, joka on ilmas. Ja se on aika hidas. Niin mä ajattelin, että mä voin painaa siihen. Plus sitten se, että jos se koittaa kävellä, koska mä en halua myöskään sitä, että se kävelee eteenpäin ja koventrovaa mut. Joo. Niin mä vähän sillain niin, että okei, no, että tää ei ole kuitenkaan ihan free tilanne sulle. Ei oo kai. Niin. Se oli se mun ajatus, mikä tässä oli. Että niin kuin sillain, että mä en halunnut kuitenkaan semmoista tilannetta, että mä downbackään ja sit se tulee komentrolleen, mutta sitten tulee tekemään universal overheadin ja jatkaa bileitään, koska no se on se mitä me pelataan. Se on se peli siinä. Et jos se tajuaa, että mä mashaan siihen väliin, niin sillä hän oli ollut työkaluja siihenkin, kun kai sillä on ollut työkaluja siihen, mutta niin kuin tota. Totta kai, joo. Sen olisi, mut niin. Mut sit se on se mind game. Että teeksää niinku täysin tiukkaa pressurea, mihin niinku jos mä mäshään, niin sit se on siinä. Vai teeksää jotain tosi paljon löysempää pressurea, että sä lähdet command grabbaa mua. Ja siinä on oma juttunsa, mut siinä on se, että mä kyllä blokkasin niin kun muutamat ekat matsit blokkasin niin kun ihan rauhassa sillain, että siis mä otin vaan sillain, että okei, mä otan sen kolmanneksen lämää, koska se on Genagin. Sit mä ajattelin, että okei, se alko komentrapäilin aika paljon siinä jälkeen. Sit mä olin sillain, että mä ajattelin, että mä työnnä se vittuun siitä tilanteesta. Ja siihen se oikeastaan se mind game jäi. Mä oon taas mennyt siihen seuraavalle tasolle, missä mä oon se, että okei, nyt se niinku tiukentaa sitä pressureessa, ja sit mä kans vaan kyykkään. Downbackkään. Ja tämä sama matsi vastapuolelta, ei taas se tulee karafrouvaamaan mua. Niin. Tämä kertaa N1000 siirtää. Niin joo, justi se. Ei siis, hei. Siis jossain kohtaa mulla on se, että ei vittu, joka tilanteessa lähtee koko ajan ilmaan. Mitä vittua mä teen, kun mun karatro ei ole se ratkaisu siihen. Siis jos mulla olisi ollut enemmän showmiehen, niin mä oon tässä varmaan laittu Karafrou ja Genagin counterin sinne. Ja pitänyt napsuttaa näiden sisälle, kun lähtee Karafrou tai Genagin. Se Karatro-mittari olisi varmaan ollut aika hitosti korkeammalla, koska se oli no se, millä me voitiin. Varmaan niin joku viisi kertaa Karatro kertaa verrattuna Genageneen. Se on tärkeää, kun on suurempi, vaan se absoluuttinen määrä ja sen naurettavuus on se, mitä tässä haetaan. Mut joo, se on monella tapaa se matchup. Se on se matchup. Se on se, että siis Karathrow on vaikea dealata. Varsinkin niin kuin, jos sulla on hyvä Karathrow. Jos sä oot Jun, jos sä oot Elena, jos sä oot Kuulla se Karathrow on yksi niitä harvoita asioita, mikä on oikeesti ihan vitun pelottavia juttuja. Koska sulla on se Karakovengrand. Siis ne on ne tavat, millä sä pelatat vihuu. Junilla nyt sattuu myöskin olemaan se SA2, mikä on naurettava. Mutta
Onko Diebillä mielipidettä, että kuinka naurettava se on, tiedät näin alan mielen? Paras ja kaunein. Joo, paras ja kaunein, mutta myöskin ihan saatana naurettava. Aika periaatteessa koko se First Strikein idea on se, että joo, että siistit generiset mekaniikat, sitten aivan helvetille naurettava kanssa kaikkea paskaa sen päällä. Joo, tää on hyvä aamu. Millä se pärjää? No silloin tällainen naurettava juttu, millä tämä on Elena kanssa summattuna, okei, miten se pärjää? Sä oot aika huono haunain yleensä. Okei, mulla on tää yksi naurettava juttu. Yksi ihan vitun naurettava juttu. Ja sit vaan jynsätään. Oliko meillä muuta peliä lauantaina? Mites toi Doa, Diep? Oliks aiemmin naurettavia juttuja? No, mä voin vielä vetää vähän taaksepäin, niin mä kerran. Sillä ihan, että okay. Siinä kun olin kerran aiheena, niin mä heräsin. Okei, okay, mennään niin kauas taaksepäin, mä heräsin, lauantaina. Sanotaan, että heräsin lauantaina aamulla. Joo. Jossain kohtaa 12 aikaan joku pingaa mua Discordissa. Taisi olla Dead Agent, eli Erik 2 tai 1. Miten päin laskeekaan? Kyllä se on 2 tai feikki. Toi oli suunnilleen se viesti. Ja siitä mä olen ihan paniikista. Niin mitä mä unohtanut? Onko joku pielessä? Pitääks mun oikeesti päästä sinne? Mä en jaksa tulla vielä. Mä lähetin, että joo, mä oon hereillä, mutta mikä on ongelma? Ongelma oli ilmeisesti se, että Street Fighter 5 hahmot ei... Mulla ei ollut mukamassa kaikkia hahmoja. Akira puuttu? Okei. Okay. Tämä oli itse asiassa sunnuntai. Me tarkasti sellaista lineaarista aikaa noudatetaan, niin tämä oli sunnuntai. Lauantaina vaan showmatsei, koska sunnuntaina oli se, milloin oli top 8. Niin lauantaina ei ollut Street Fighter 5 ollenkaan. Joo, totta. Niin. Mennään päivä taakse ajassa vielä. Mun piti sitten lauantaina kerätä paikalle 4 muistaakseni. 4. Ja sit mä juoksin siellä kampissa varmaan tunnin verran, kun mä en löytänyt ulos sieltä oikeesta suunnasta. Mä pääsin noin varttiin vaille soukkamatsin niinku paikalle. Sit mä olin, mä löysin Somberlainin, mutta en löytänyt kukaan sitä kuralia. Et saanut niinku imettyä Somberlainissa sitä Doa-tietoa kerralla? No, jos me nyt mennään siihen sitten. Munhan piti olla sellaista. Oletko sä koittanut halata vai sillain niin syvää suudelmaa? Meillä oli pari viikkoa sitten. Mä katsottiin tunnin verran sitä Hayabusaa. Okay. Se näytti juttui kyllä. Ja jos mä vaan olisin pyytänyt siltä pelejä, niin mä ehkä tietäisin siitä hahmosta jotain. Mutta kaikki se, mitä se kertoi silloin tunnin aikana, niin valuu tästä korvasti tästä toisesta ulos. Okay. Siis mä en muistanut sitä enää maanantaina. Kysyttiin kysymys. Dead or Alive, ja sä valitsit sen ensimmäisen vai? Aikaa. Sama syytä. Mutta joo, jos Street Fighter-hahmo puuttuu sunnuntaina, hei, niin mutta jos sä jäät kamppiin eksyksiin, niin kokeile sitä hard modea. No, mä suosittelen sitä hard modea, mikä on kalastamassa ready. Mikä? Ready. Ready. Itse asiassa mä oon eksynyt sinnekin. Että se oli. Eikö se ollut se silloin, kun meillä oli viimeksi installi? Joo. Se oli siellä suvilaadessa. Se on niinku ihan saatananmoinen sokkela. Eikö Ready ollut se vieressä silloin? Joo, se oli siinä. No joo, sinne se mä eksyin kanssa. sinne eksyy kuka tahansa. Se on suunniteltu sokkeloksi. Sitten mä luin myöhemmin joku uutisartikkeli, että se on aivan järkyttävää niin kuin arkkitehtuurin virstanpylvässä. Mikään ei johda minnekään. siis se juttu on se, että sen arkkitehti, joka ei ole sitä mieltä, että se haluaa semmoisen fiiliksen, että on niin kuin, joku niin kuin italialainen pikkukaupunki, missä joka kujalla löytyy jotain, mutta sä et tiedä, mitä sieltä löytyy. Ei ainakaan ulos löytänyt. Ei ulos päässyt. Haluaisin nyt löytää ulos päässyt, kiitoksia. Ei. Tämä olisi tämmöinen italialainen Genegin tästä. Italialainen Genegin.
Käytävän päästä löytyy aina joka suunnassa jotain, vähän lovii, vähän command grabii, vähän overheadii. Kaikki johtaa johonkin, ulos et pääs. Petellä olikin siellä hyvä. Redin muuttuva labyrintti on kyllä kuulostaa. Venetsia. Okei, okay, siellä on puun, että Venetsian mukaisesti suunniteltu. Aivan. Ei hitsi, mä missään nämä kaikki chattiviestit. Okei, mutta inspiroiva. Mutta sä voit... Sä voit uskoa, että sun pikkuveli on sanonut tämän, että joo, se on Venetsian mukaisesti suunniteltu tai inspiroitu. Jep. Anyways, mä stressasin sitä Soukka-matsin selostamista enemmän kuin tota Doa-matsia. Okay. Mä oikeasti lapasin enemmän niitä Sofitia ja Grön kuin omaa hahmoani omassa matsissa. Joo. Et se oli niinku, se oli mulle se tärkeimpi juttu. Okei. Okay. Mun summaus tota soukkasetista on se, että Somberlain viffas A plus B ja se viff punnittiin. Se oli se. Somberlain vanhana Doa-pelaajana näytti, miten paljon se tykkää hardreadeista ja joka kerta se riidas geitä. Niin. Ura katsoi, että niitä se wiffas sen taas. Tapaan paten tästä. Tässä selostuksesta voin sanoa, että siellä on nämä me niin kuin yleensä yritän aina sanoa kaikille, jotka tulee selostamaan jonkun verran, sitten ne on itse tehnyt. Joo, ei sitä kanta mitään ressaa ja ihan meet vain sinne ja puhut vain jotain. Ja sitten itse on sellainen, että joo, että mä nyt voin missään. Mä oon pelannut tätä peliä vain 400 tuntia, että mä nyt voin mennä sinne selostamaan. Että en mä tiedä tästä mitään. Mulle ekstra paineet tuotti se, että piti selostaa enkuksi. Että kyllä. Kyllä vissiin enkku osaa, mutta se on silti vähän semmoinen epävarma kohta. Se varsinkin se, että siis siinä on vähän sellainen se dynamiikka, varsinkin, että jos ei sulla ole sellaista toista tyyppiä vähintään siinä mukana. Että se yleensä antaa, jos sulla on sellainen puheliampi kaveri siinä mukana, niin se antaa vähän enemmän aikaa sitten miettiä, että sä voit heittää sellaisia, niin kuin, että ei tässä on tällainen tiedonjyvänen tänne väliin. Mutta jos on niin kuin, jos sun pitää itse lähteä vetämään sellaista niin kuin play-by-play-selostusta vaan niin kuin englanniksi kylmiltään jostain pelistä, jota sä oot niin kuin labrannut just ennen sitä vähän niin kuin, että joo, katsotaan muuta juttu, niin se vähän sellaista on tiukkaa. Joo, ja siitä tulee aika äkkiä sellaista will it kill, what's for breakfast -tyylistä selostusta sitten siinä. Mulla kävi sillä lailla, että toi Soukka on niin nopea peli, siinä oli niin paljon tilanteita, että en pysynyt perässä. Tai siis niin kuin pysyin, aivot pysyi perässä, mutta suu ei pysynyt, että se oli vähän semmoista. Joo, siis se on itse asiassa aika yksi aika sellainen perinteinen, mikä niinku aika lailla jokainen selostaja jossain vaiheessa varmaan ainakin sä jäät niinku jauhamaan sitä yhtä tilannetta, mistä sä lähdit. Mä en tunnusta yhtään mitään. Joo, okay. Siis se on ihan... Ei kannata myötä. Jokainen sitä tekee, mutta se just se jossain vaiheessa se, niin kun, se ehkä se taito, mitä sä opit myöhemmin, on se, että jossain vaiheessa sä vaan oot niin kun, että okei, nyt tää on kolmas virke, niin nyt mä lopetan vain, enkä jatka sitä juttua enää, vaikka se mies kesken. Mulla kävi siinä mielessä niin kuin käänteisesti, että mä halusin puhua siitä, miten fiksusti porukka steppaili asioita, ja toi tilanne pelattiin hienosti, että hieno fiksu päätös, bla bla bla. Ja lopputulos oli, että mä en päässyt sanomaan mitään niistä, että mä vaan skippasin sitten. Antaa muuten. Tää on se ehto, että jos niin kun pelissä on pitkät lataustaustat, että sä pääset selittämään tämmösiä asioita. Niinpä. Konsoli olikin niin kun paras aloista tänne. Niin, joo. Totta kai. Tämä oli se oikea skive, ei ollut se, että niinku se on helppo järkentävä, että meillä on paljon aikaa puhua paskaa niin matsien välissä, kun katsotaan sitä pyörivää ympyrää siellä. Niin. Ei vaan se oikea syy oli, että se on oikeastaan, kun voi helpompaa asetua passe. Jos meillä on se yksi PS4. Tästäkin tuli kommentteja silti, että joudun topputtelemaan taas. Niitä tulee aina. Uskokaa meitä, että meistä jokainen ihminen tässäkin puhelussa, niin himassuja pelataan PC:llä ihan samalla tavalla kuin te niitä samoja pelejä, mutta kun niitä järkeä niitä turnauksia, niin se vaan on niin paljon helpompaa ja toimii paljon varmemmin. Se mä haluan vielä refutata tuon yhden, minkä mä kuulin tuossa aikaisemmin. En jätetään nimi mainitsematta, niin miksei tätä voitu pelata PC:llä, se oli vain yksi peli, yksi setti. Joo, se oli vaan se yksi setti, mutta sitten meillä oli kuinka monta matsia, 10 show-matsia vai? Monta niitä oli? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Joo, 10 show-matsia. 10, joo. Niin se tupi aika sitten lisääntyi sitten joka matsin välissä. Ja mieti sitä mahdollisuutta esimerkiksi, että
jos Miankilla ja Konalla olisi ollut vaikka sama tikku. Joo. Niin siis Dragon Ballissa ainakin niin kuin se ainakin jossain vaiheessa oli se, että jos teillä on täysin sama tikku, niin se toteaa, että okei, tämä on sama tikku, joten kumpikin on player 1. Joo, have fun. Yhdessä vaiheessa, kun me pelattiin vähän enemmän Dragon Ballia, niin joka viikko siitä löytyi uusi ongelma. Joka viikko, niin kuin ei. Joka viikko varmaan 7 viikkoa sillä, että nyt on taas joku pielestä. Joo, siis tota... Se oli sama kone, samat ohjaimet. Jep. Elikkä tota... Me pelattiin kylmiksen työnä, pelattiin Strivea silloin, kun se tuli pihalle. Pelattiin 300, meillä oli 3 tyyppiä vain pelaamassa. Mm. Me vedettiin FT5 ja meidän piti joka toisen setin jälkeen, kun me vaihdettiin ohjaimia, niin meidän piti, vaikka ne ohjaimet oli kiinni, niin meidän piti käynnistää se peli uudestaan. Mm. Ja Totsukekin ei ollut julkaissut muuten siinä vaiheessa vielä. Että aika nopeasti löytyi se offline Steam Techi siinä vaiheessa, kun me katsottiin sitä toista tai kolmatta kertaa, katsottiin sitä, että tämä lähtee tänne käyntiin tämä peli, kun oli Steam Onlineissa vielä, niin se oli kans aika. Mutta... Yep. It is what it is. Joo. Tulipas tässä nyt vuorotustriimi. Tämä oli organizer striimi, missä puhutaan teknisistä asioista ja ylipäätään siitä järkkäämistä. Niin. Oli se mun pelaajat tilittää seuraava striimissä, missä mulla on GG ja säpä pelaajat ainakin kertomassa mitä oli pelata PS4:llä. Joo, mutta ja sitä seuraavassa on todennäköisesti jotain juttua siitä jostain Tekken turnauksesta. Minkälaisesta se jää selvitettäväksi. Tai oikeastaan se päivämäärähän on niin kuin milloin se finaali on. Se on 20 tätä kuuta. Mutta se siitä mainitaan siitä. Ja varmaan sitten, voidaan pelureita ottaa haastatteluun sitten sielläkin. Jep, kyllä. Kyllä varmasti voidaan ottaa pelureita haastatteluun siitä, juuri siitä. Mut joo, tää lauantai oli päivä. Mä pelasin ite lähinnä vaan showsetin ja sitten mä olin siinä striimipisteellä sen... Oliko se... Se oli ton Marvelin ja Blazebluen ajan. EV taisi olla just mun jälkeen, Doan jälkeen. Joo, siinä oli Blazebluen. Mä hoidin sen Doan ja sitten Blazebluen. Sitten mä olin siinä hetken aikaa siinä Marvelissa, ja vain puoli settiä olin siinä. Siitä tuli. Siis sä olit niinku striimiteknikkona vai? Siis striimiteknikkona. Lopun aikaa mä olin siellä niinku palloilemassa ja pelailemassa. Okay. Tähän kaiken näköistä. No mulla oli itse asiassa, kun mä mietin asiaa, niin mä olin niinku selostamassa Saukkaa, sitten mä olin selostamassa Marveliin ja sitten mulla oli se Doamatsi. No siinä oli oikeastaan ne mun velvollisuudet. Marveli oli kyllä niin hyvä. Marveli oli kyllä upea. Mulla oli yksi rooli lauantaina, jos voin tähän. Mulla oli yksi rooli lauantaina, se oli olla baarin asiakkaana silleen, että tulee baaria ja voitolla sitä viikolla. Sen seurauksena, Frajon, siitä tuli yksi hyvä asia. Niin. Pystytkö vilauttamaan? Mitä? Okei. Kanavalla, niin siellä saattaa olla yllätys. Okei. Mä laitan sen täältä, tämän linkin. Taas täältä. Laitetaan näkyville. Odottakaa. Puhutaan, että Jarsuksen persona 4 kommentaari. Mähän olin hostina ja mun tehtäväni oli olla tyhmä idiootti ja tässä tapauksessa vielä tyhmä känninen idiootti niin kuin extra levelillä. Joo, odottakas. IQ, hype man. Se tärkein asia lienee tämä. Tämä lienee se tärkein asia. Tässä ei kuulu audioa, mutta... No voi vitsi. Oh, se, mutta joo, se oli se.
Siinä näkyy myöskin mun. Siellä näkyy myöskin mun peukku jälkikäteen, mutta ei mitään. Se peukku olikaan tekee Suomesta tällä hetkellä. Joo, oliko 42, joo. 42 Jarso Pogia, 42. Nice. Jep, just se. No, se on nyt sun tulevaisuus, saat peukkuukko. Tuo random on nyt varattu. Kokonainen kanava. Kyllä joo. Mä katsoin, mitä siellä oli niitä peukkoja, oliko siellä 42 vai mä viimeksi katsoin. Emoteina on 42, ja sit mä en jaksa laskea, että kuinka mä oon odottu. Joo, Belkarille tuota tyylitajusta, niin kuin jälleen kerran Belkarille jotenkin aina bongaa nämä tilanteet. Mä en tiedä, miten se äijä pystyy siihen, mutta Belkarihan sen bongasi sieltä ja teki klipiä. Miten sä pystyit tuohon? Miten se meni tuon musiikin mukaan niin täydellisesti? Oliko se niinku koordinoitu vai? Mä en itse asiassa en muista ihan tarkalleen. Mä muistan, okay. Mä veikkaisin, että todennäköisesti mä kuulin sen musiikin sitä Venuelta. Kyllä se musiikki oli kyllä aika niinku kovaa kans pyörimässä, että se voi olla, että se on ihan niitä, ja tämän uskon tämän. Mutta joo, se oli kyllä siinä Jarkko tuli vähän niinku sillain hyysäämään, mutta näin niinku suurimman sajasta se joi kaljaa, ja en mä tiedä, mitä sä pelasit? Tekkeniä? Me pelattiin siellä J.J. Manin kanssa, pelattiin Säfää siinä jonkun aikaa, ja sitten me pelattiin vähän sen Teksuakin siinä ainakin, ja aika paljon oltiinhan, mä olin ehkä siinä tiskillä ja hengailmassa, se oli siitä. Ei, mutta nyt kun näitä klippejä jaetaan, niin munkin pitää laittaa yksi. Noho, tämä oli tämä mun antini täältä viikonlopulta. Onks tää niinku tällainen, onks tää niinku PG-13? Ei oo. No. Ei todellakaan oo. Eikö siellä saa yksi kirosana olla PG-13? Siinä saa pudottaa yhden pommin, eikö se ollu? Taitaa se näin olla, joo. Mun mielestä. Sitten ne taktikoivat aina siihen, että mihin ne pistää sen F-wordi. Joo. Meillä saattaa olla okei, katsotaas. No, laitetaas nyt äänet tämän kunniaksi. Siihen toisiin sopii paljon paremmin. Oli Royalty Free musaa myöskin, että se ei siellä niin. No. Se oli kyllä hyvä päätös laittaa Royalty Free musaa. Streamiin soimaan. Devade. Noniin. Mä oon upgradannut 02 Crewsta 7-0 gängiin. Tää ei oo kauhean yltä. 7-0? Sä oot aika hyvä, jos sä voit... Tai siis O7 oikeestaan toisinpäin. Okei. Hei. 02 on muuttunut 07. Tässä on mun perintö. Jep. No. Semmosta se on. Lauantaina kyllä sinällään on kaikin puolin, niin kuin pakko sanoa, että skene, kyllä vahvaa suorittamista. Lauantaina varsinkin oli sitten heräilyä, siellä hengailtiin Digimon-tyyppien ja CS-normojen kanssa. Ja meni, se oli, niin kuin oli kova meno kyllä siellä. Meilläkin on vastoin turpakellari nyt palannut offlineihin semmoset 2-3 viikkoa sitten. Mm-hmm. Niin oli tosi virkistävää päästä kokemaan vanhaa kun on offline, niin kuin oikeasta baarihumusta ihmisten kanssa, että siellä niin pelejä joka suunnassa ja kaiken näköisiä pelejä joka suunnassa. Ehkä niin kuin tässä vielä tämän vuoden puolella, niin mäkin ehkä. Päästään vielä herättämään KOF-14 skene henkiin ennen kuin se kuolee totaalisesti. Niin, pitäisikö yrittää Tampereella päästä vähän? No sekin on vaihtoehto, sekin on vaihtoehto. Tampereella koitetaan herätellä KOF-13 skeneä ehkä tässä jossain vaiheessa. KOF-13. Katsotaan nyt, koska se tapahtuu vai.
with niin, juu, kertokaa lisää, miksi just 13? Voidaan puhua sitä sen jälkeenpäin, mutta... Okei, tämä olikin osa. Me voidaan sen ehkä heittää vähän sellaista skeneläppää tuon loppuun, meillä on nyt tämän parikin juttu. No niin, okei. Ei mitään, palataan takaisin aiheeseen ilmeisesti. Skeneläppää. No, ja Jarkko kertoo, minkälaista skeneläppää me puhutaan. Niin, siis tarkoitan, että otetaan nyt tämä Reinstall tässä ensin loppuun. Okei, totta kai. Mutta siis joo, ehkä lauantai, ottaisiko me taputeltu lauantai? Lauantai on taputeltu. Elena oli ihan jees. Marvel 3, se jäi itse asiassa, sitä voitaisiin ottaa. Joo, Marvel 3 oli jees, Hagar paskaa, nähtiin streamis. Look at these pipes. Joo. Putki nähtiin, se räjäytettiin, mitä muuta tässä on sanottavaa. Ei, se oli niin. Näinä kohtauksia ei voi mitenkään riikäpätä sitä täydellisesti. Joka matsissa oli jotain ja loppu viimeiseen osumaan, periaatteessa viimeiseen osumaan. Joo. Joo, se on tosi vauhdikas peli, mä sille ite en oo koskaan pelannut. Toki nähnyt yllättäen, sitä aika paljon pakotetaan kaikkiin lukuihin sitä maailmankolmosta, niin sitä vähän väkisinkin näkee aina, mutta onhan se viihdyttävää katsottavaa, ja silleen niin kuin jäpäteli kyllä siellä niin kuin suurella sydämellä se koko setin ajan, kun katsoi sitä, niin siellä oli kyllä kova meno päällä siellä. Mä ymmärrän, jos ei sitten pelistä tykkää, pelistä voi olla mitä mieltä vaan, mutta mun mielestä se on niin kuin yksi katsottavimpia pelejä, mitä on olemassa, niin kuin tappelipelinä semmoinen. Kyllä se vaatii semmoista pohjantietoa ennen kuin sä oikeasti sen nautit, koska se on niin kuin niin kaoottinen peli, jos ei sulla mitään käryä, mitä siinä menee. Ja vaikka sä tietäisit, niin sit sieltä tulee joku niin kuin, sit sieltä hyppää skeneen, että I can't control it, ja sit se menee kaoottiseksi, vaikka sä tietäisit, vaikka sä tietäisit, mitä sieltä ruudulla tapahtuu, se on ihan jumalattoman kaoottinen peli silti. Tässä... Joo, siis mulla ei ole mitään niin kuin vahvaa mielipidettä suuntaan tai toiseen, ei tarvitse mulle perustella, mutta siis niin kuin, onhan se vaatikas peli. Tilanne voi kääntyä koska vaan, että voi näyttää toivottomalta, sit sieltä tulee Doom sanoo, foot dive, you are beneath me, tai versio tulee, I'm motivated. I need more power, siis motivation. I need more quantum power. Se taitaa olla kyllä kuitenkin eri peli, mutta... Melkein sama peli. Joo, yes. Mutta sitten, sillä se oikeastaan, siellä oli vielä Marvelin jälkeen se Persona-setti. Joo. Mä missasin sen. Mä en tiedä, mitä siinä suurimmassa osassa ajassa tapahtuu, koska niin kun se, mun täytyy valitella sillä lailla niin, että ensi kerralla ehkä se overlay kannattaa suunnitella sillä tavalla, että se ei peitä niitä, mitä siellä rundeissa tapahtuu. Koska se overlay peitti ne rundit täysin. Aivan täysin. Niin. Mä en ollut mukana siinä mitenkään, mutta mun pitää puolustaa silti Miikkaa tässä, että se teki niin paljon hommia. Se on kritiikki niistä overlayista. Sen sijaan, että mä oon täällä valittamassa siitä, tiedätkö mitä, kun mä havaisit sen tämän saman ongelman sunnuntaina siis Street Fighterin kanssa, niin mä muutin sitä sijoitusta sille overlaylle niin, että se ei peitä niitä tietoja. Olisiko niin kuin näin striimiteknikkona ehkä kanssa nyt tehdä sillä tavalla mieluummin, kuin vain miettiä, että mitä helvettiä siellä tapahtuu. Hei, mä en ollut striimiteknikko siinä kohtaa. No joo. Mun mielestä vaihtoi jotain noista sillä lailla, että se olisi eteenpäin niin päällekkäin. Detentsi ainakin siellä oli ihan hyvä tatsi siellä. Ja Miangilla Detentsillä oli sillä just se, että kaikki kyllä oli sillä niin up to snuff, mutta... Yep. Välillä se menee silleen, jos varsinkin on outo peli, niin et se välttämättä edes hokaa, että se peittää jotain. Siinähän se onkin, jos se tiedät sitä peliä, niin se on se, että niin siellä on jotain tuolla alla. Mutta itselle, kun Street on pelannut tiettyä Säfä-vitosta, niin on silleen, että missä ne nyt on ne rundit siellä, kun koittaa katsoa, niin sitten siellähän ne löytyy tuota alta. Niin se on just sellainen, jos on outo peli, ja varmaan persoonallista nyt ei ihan... Niin kuin siinä striimin aikana todettiin, niin mäkin olin silleen, että mitä nämä tekee oikeasti silleen, niin kuin auttakaa jätkät, no niin, heittäkää jotain sitten vähän mukaan silleen. Mut. Joo.
it is what it is. Se on just se, mikä tuossa on se, että kun meillä oli se showmatch, se oli aika sellainen, se oli niin kuin erittäin sellainen kunnianhimoinen, varsinkin kun me otettiin niitä niin monta. Että meillä oli koko päivä sitä, niin se, että ei ihan jokaista peliä varten ei mallattu kaikkea. Se on ja niin osa sille... niistä oli muutenkin epävarmoja, siis melkein loppuun asti oli epävarmoja, että saadaan sitä. Joo, meillä oli F4 sillain, 50-50, ja sitä ei lopulta toteutunut. Jostain syystä kukaan ei halunnut pelata Shadyä vastaan. Olis mulla ehkä kelon. Okay. Se olisi mennyt kans 0-7. Se olisi mennyt 0-7 kanssa. Mäkin olisin semmoinen pelata, mutta se olisi varmaan mennyt 0-7 kanssa. Oikea syyhän oli se, että me oltiin siinä vaiheessa aikatauluttu meidän pelit, mihinkä 11 asti vai 12 asti jo siinä. Niin se, että... Oli se siis ei ole, mutta se Shadyn Street Fighter 4 oli aika pitkään siellä listoilla. Täytyy sanoa, että se oli melkein alusta asti siellä. Ja itse asiassa behind the scenes nuggetina voin sanoa, että niin. Meidän matsi, mun ja Ruksan matsi ei ollut niin. Listoilla. Se oli niin kuin läppänä, Meloni jätti sen läppänä. Se. Mä en tiedä mitä kautta ehkä Ruksa oli kertonut sille. Siis Ruksahan haastoi mut yli. Se oli joko tänä vuonna tai viime vuonna. Et seuraavassa offlineissa pelataan matsi. Tämä ei ollut mitenkään, niin kuin, se oli vain lupaus siitä, että pelaa sen kanssa sitten, kun nähdään seuraavan kerran. Ja sitten siitä tuli tämmöinen jatkuva grudge. Ja siis mun niin kuin se, mun ja Prinssin Elena-matsi oli, tai siis Elena Juno-matsi oli silloin, että hei, mä voin tehdä jotain siihen Third Strike-juttuun. Mä mietin silloin, että joku ehdottaa, että hei, että sä voit selostaa tai jotain, hoitaa semmoista hannaa. Sen, joo. Haluatko sä pelata matsi? No, let's go. Seuraava kertaa, kun tässä on matsi, niin mä haastan osa näistä kyllä. Aika. Tagiin, tulkaa haastamaan minut tagiin. Okay, seuraava kertaa, jos on matsi, niin... See my Alex Lily. Bitch. Miks Alex eikä Roger? Oliks niillä eroa siinä pelissä? Magic 4 saa oikein kombo. Aha, okei. Okay. Se oli jotenkin, minkä takia mä pelasin Aleksi. Kimohan on siis Roger-pelaaja. Okei. Mut joo, lauantai diilattu. Mitä sitä sunnuntai? Sunnuntai oli smooth sailing. Nyt voit Diep kertoa, kun niin, heräsit sunnuntai. Niin. Heräsin taas jälleen kerran sen kanssa ulapalla, ja sit sieltä tulee pingei. Tästä konsolit puuttuu Akira. Okei. Okay. Viitosen Akira DLC. Sitten mä olin, että miten se voi puuttua? Mä oon kokeillut sitä halua. mä en omista sitä PC. Ainoa hahmo, minkä mä omistan PC, on Sagat. Ja mitä ikinä on tullut ilmaisen. No jää, no joo. Sitten mä rupesin miettimään, että mä oikeasti omistan sitä. Että onks mä kokeillut sitä jonkun kaverin konsolilla? Ei se ole mahdollista. Mä oon ainoa, joka omistaa. Aina joka paikalle tulevista kellarilaisista, joka mun mielestä omistaa sen Akiran. Sitten mä ajattelin, onko mä kattonut YouTube-videoa? Ehkä mä en ole pelannut omat pääsee, niin sit ei sen ole pakko olla. It's the children who are wrong. Sitten säädettiin. Käykää, kokeilkaa. Ootteko te varmasti oikealla kautta? Joo. Menkää nettiin ja sitten se käynnisti peliä ja päivitti se. Sehän se oli. Se piti päivittää se peli onlineissa, että se onnistui. Okei, lapset oli siis oikeasti väärässä tällä kertaa. Tässä kaikin puolin muutenkin se lähti silloin sunnuntaina. Meillä oli Street Fighter 5 oli ekana. Yep. Me saatiin, oli yksi ja ainut päivä, kun meillä oli striimileiskat, että kaikki oli silleen niin kuin näin. Mm. Kaikki oli mennyt just hyvin, meiltä tullut sieltä sisään. Oli vähän tullut merkkileiskaa sieltä jo olla merkkileiskat sisään ja kaikki toimii. Sitten meillä on kaksi matsia winner's side. Toisessa matsissa on... Siinä oli myöskin Top 8-leiskan pilotti. Joo, Top 8-leiskan pilotti, jota mä palastelin siinä pikkasen siinä vielä. Kiitos siitä alkutyöstä. En olisi kyllä ikimaailmassa saanut sellaista valmiiksi sinne. Muuten pikkusen siitä tekstejä ja sellaista pikkuhommaa siinä. Saatiin ne kaikki valmiiksi silleen ja ei mitään. No, Street Fighter 5 Top 8 alkaa. Winner's sidella puuttuu kaksi tyyppiä. Sekä Gulag ja Shady, jotka on siis eri matsissa siinä sidella, heillä on käynyt sillä tavalla, että Uberi
tai mikä nyt vaan. Ah, niin joo, uutinen. Oli tehnyt oharit niille, ja ne ei ollut päässyt sinne ajoissa, vaan se ei ollut tullut ollenkaan vissiin tai jotain niin. Sellaista. Ja ne oli siellä, oli tavoitteena tulla ihan niin kuin on schedule, mutta kun ei, tietenkään kun sitä autoa ei tullut, niin ei ne päässyt, ja ne oli tulossa siellä hirvittävällä sykkeellä, ja kulakki tyyliin about juoksee sieltä niin kuin sinne sisälle, kulakko oli siinä ekassa matsissa, ja sisään vaan, ja me sitten armosta vähän annettiin, kun tiedät, että tuutte jostain yhtäkkiä, että pitäisi pelata jotain. Silleen, niin kuin, että joo, hyppää tohon vai ei rupea pelaamaan sun Winnerside-matsia, silleen, niin vähän outoa, niin viivästettiin sitten pikkasesta lähtöä silleen, että jäbät istui siihen ja hetken aikaa vähän käsilämpöä ja sellaista laitettiin lähtemään, mutta ei me tarvitse sitten lopulta olla joku 13 minuuttia. Jotain 10 minuuttia. Sunnuntaina oltiin aika hyvin aikataulussa. Se oli kyllä jotain 10 minuuttia kivarta, eikä mitään, mitä mä katoin. Käytännössä siinä vähän ehkä se Street Fighteri pelattiin kaikki first 3 koko sen. Se pikkasen meni vähän overtimea. Tekken 7 oli onneksi, me pelattiin sen nyt sitten, no onneksi ja onneksi, mutta pelattiin sillä, kun sinne täysin TVT-säännöin. Niin joo. Menee aika paljon enemmän aikaa, niin päättiin vähän eri lailla. Joo. Mutta Tekken 7 meni muistaakseni minuutille oikein, tai siis silleen, no. Joo. No joo, no me vähän tarvittiin muista kirittiin sitä kiinni sitä aikataloa sen 7 aikaa, että joo. Se meni aika hyvin siinä. Tekken 7:stäkin muutama legendaarinen hetki, mutta se, että kuinka Sona niin kuin oli laskenut millilleen oikein helan sanoi, oli kyllä se. Siis se outo juttu oli siinä, että mäkin katoin sitä, että Verimelani sanoi siinä selostuksessa, että joo, se näyttää siltä, että sillä on enemmän HP:ta. Se näyttää, että se on enemmän HP:ta, ja sitten mä katsoin, että joo, niin se näyttää, mutta niin. Siinä oli se, että kun oli rake toisella. Niin, se rake vilkkuminen hämäsi niin pahasti siinä, ei varmaan hämäsi pelaajiakin, että niin. Se oli aika niin kuin sellainen. Niin, siis niin kuin Paragonilla vilkkui se rake, ja sitten Sona oli just käyttänyt sen ragensa, se oli tehnyt rage-rivensä, ja sitten se oli sillain, että okei, mitä se tekee? Se päättää olla tekemättä mitään, se vaan lähtee vittuun. Ja sit vaan backdashaa vittuu ja sit aika loppuu. Jep. Ja kummallakin oli saman verta helaa. Oli kyllä niin. Ja sitten vielä kun sä häviät sen setin siihen. Niin siis se oli se, että sä lennät ulos turnauksesta tolla tavalla. En voi kuitella pahempaa kohtaloa. Mutta itse asiassa eihän tässä kävi nyt, kun me hypättiin jo Tekkenin siitä, mutta niin. Säpässä hän oli ihan samanlainen tilanne siellä. Oli yksi matsi, missä kävi ihan sama tilanne. Kuka siinä oli? Siis, Lohi ja Hobi, mutta se oli niinku sentään osumasta. Siis Hobi lähti. Se oli vain treidi. Hobi katsoi, että sillä on enempi helaa. Se vaan lähti backdash. Lohi lähti dashaamaan eteenpäin niin kuin ihan kauhealla tarmolla. Sitten Hobi hyppäsi Lohi teki taisi tehdä crouching HP ja Hobi hyppäsi ja teki napin ja ne treidas. Ja sitten se oli se millä se lähti. Mutta sinällään se, että niin kuin sanottakoon, että trade-tilanne vähän sen niin kuin FF:ssä ehkä harvinaisempi kuin Tekkenissähän tällainen trade KO on. En sano se, että yleinen, mutta siis se, että ei ole mitään tällaisia niin kuin priority-systeemeitä tai muita vielä sekaamassa sen lisäksi, että sulla on nappien nopeudet. Se on vain se, että jos ne lätkäsee yhtä aikaa toisiaan, niin sitten sillä lailla, kun se perinteisesti toimii. Toi on aika harvinainen toi priority-juttu. Jep. Sinällään makes sense mun mielestä siis se priority-systeemikin, mutta ei siinä. Mut joo, siis näin kävi Säpössä, näin kävi Tekkenissä. Meidän GG:tä mä tunnustan, mä en hirveästi pääse katsomaan, koska mä olin siinä kohtaa ei vähän sillain, niin mä voisin mennä pelaamaan matseja. Joo, taisi olla pelaamassa KOF 98 ainakin, mä katoin. Siellä ollaan vakoiltu. Ei, kun mä olin tullut pelaamaan, mä tajusin, että hetkinen, Jalikalla on matseja, mun pitää mennä katsomaan. Jäpä pelaa sillä pelipisteellä, mikä näkyy about koko huoneeseen, paitsi koneille, ja sitten on, että joo, vakoilemassa siellä. Mäkin sun näit siellä pelaamassa. Hei, mun täytyy, siis niin kun, siis, tähän sä et ymmärrä, mä oon mies, ja mä näen Brianin, mun täytyy pyöriä Brianilla vähän se. Brian Butler, mä oon niin. Paras hahmo.
Joo, itselläkin vähän, mäkin koitin käydä siinä vaiheessa pelaamassa. Mulla on vähän sellainen ikävä tilanne, että mä en oikein päässyt silleen rentoutumaan sillä sunnuntaina, kun mä tiesin, että maanantaina piti mennä töihin. Kävin pelaamassa siinä hätätää setin Tekkeniä sitten sen GG:n aikana. Ja. Tuin katsoin siinä kovat menot ja niin kuin, Jalis Turun hirviö tuli ottamaan sen niin väkivaltaisesti tämän voiton. Joo. Master of Dark Karate. Fuck Grand Players, by the way. Sama mieltä. F Grand Players. Mutta ei se mitään. Jalis toi voiton kotiin, se on. Joo. Oli hyvä hetki. Mä sain varmaan parhaan. Pitääkö minä mainita niitä muita voitteja muissa peleissä? Jopeliksi voitti Tekkenin, Paaliksi voitti Säfän. Te näittekin, että se on ihan behind the scenes. Meillä oli itse asiassa top 3 toi toinen turkulainen kanssa. Vili oli kolmantena. Vili oli kolmantena, joo. Se oli. Meinas hakata kulakin, mutta Andikin oli. Se jäi tulla viidentenä. Joo. Et ei ollut kaukana top 3 kaikissa. Turulle. Kyllä vaan. Janetti kakkosena ja Sona kolmosena. Joo. Kyllä. Se oli. En ollut oikeastaan ihan kauhean yllättynyt. Janetilla oli aika hyvää kädenjälkeä kyllä. Joo, siis se oli dominoivan näköistä peliä. Joo. Ja paitsi sitten, kun tuli Opeliksi kentälle. Joo. Se oli ihan setti kyllä siinä jo heidän keskensä. Kyllä se on, mutta se on se, että se on yleensä niin kuin kun toi Jopeliksi on hakannut, se on tullut sillä tavalla, että sä oot voittanut sen jo Winnersin puolelta kerran. Joo. Niin se, että harvemmin on näkynyt sitä, että että tulee Losersin puolelta ja hakkaa Jopen kaksi kertaa. Sitä ei vielä hirveän usein näkynyt. Onko sitä oikeastaan kukaan tehnyt? Niin. Oliko Esa siinä yhdessä Grail Questissä? Oliko se Lovin Winnersin puolelta? Nyt menee vaikeaksi. Menee niin pitkään. Joo, en muista itsekään. Niin, mut kuitenkin niin kuin sillain, että mitä pidemmän setin sä annat Jopelle, niin siitä todennäköisemmin sillä on kyllä niin kuin sillain riidisusta, että mitä sä haluat tehdä. Ja näin se homma menee. Jopellakin oli anti-Zafino-takut jo alussa, että se ei ottanut mitään niistä sen perinteisistä hahmoista. Onko se pelannut Shaheenia paljon? Kyllä se Shaheen jonkun verran on jo niin paljon kuin mä katsoin niissä online-karsinoissa. Mun mielestä sieltä Jopeliksiltä, niin kuin teille, joilla on netissä savet, niin Tekkenissä lähtee niin online-savet aika usein, kun on lokaalisissa tallennettu, niin Jopelta oli mun mielestä lähtenyt ne, ja mä näin, että se oli pelannut sen True Tekken kaariin asti sen Shaheenillä. Mutta sillä oli kuitenkin ihan niinku idea, se otti Shaheenin sen DF1 takia, että se ei halunnut antaa Zafinan ryömiä siellä maassa. Tämä oli tämmöinen pieni juttu, mikä se kertoi behind the scenes, kertoi mulle, että Shaheenin tästä syystä. Kuulostaa kyllä täysin järkevältä, että sä et halua näin tapahtumaan. Joo, siinä on sekä se, että sillä on, se on ihan hyvä noin muuten, ja se framet, kun se jättää kumminkin yleensä nollaan, mikä on ei ihan jokainen DF1 tee, joka on I13, niin se on niin kuin sinällään sellaisilla hahmoilla, jotka pelaa noilla pikkuframeilla, niin kuin Safinakin menee aika paljon sen DF1 kanssa siellä, niin sitten se, kun sulla on I11, Magic 4 sekä DF1, joka on nolla blokkiin, niin se on niin kuin sellainen niin kuin match made in heaven aika lailla. Se on jos sä tykkäät pelaa sitä pikkutekkeniä, niin se on niin kuin se on tosi kova kyllä. Joo. Mut joo. Se on sunnuntai. Mä voin mainita sunnuntai sen verran, että me pelattiin sitten vielä sen jälkeen. Farrerikin oli saapunut paikalle. Sanottiinko me jo GG:n tulokset? GG:n tulokset oli Jalis Tolmaseini. Mun pitää vielä tästä kertoa semmoinen pieni paljastus. Niin. Behind the scenes yet again. Jalis pelkäs Shade ihan kuollakseen. Jos Shade olisi voittanut Toffman Losers Finalissa, niin Jalis oli aika varma, että se olisi hävinnyt sen matsin.
Siis jos ei pysty, mä kuulin kun Jalis käveli sen Shaded Off Matsin jälkeen, se käveli mun edestä, sano Shadylle suoraan, että hyvä että hävisit. Toffmalle, että mitenpäin se meni. Se sanoi kumminkin niin. Jotenkin niin, että hyvä että hävisit tai voitit, että mä olisin hävinnyt Shadylle. Niin. Sanoi ihan suoraan se siinä. Että... Oli vissiin pelannut vähän netissä aikaisemmin. Joo. Ja Shadyhän oli vienyt Ark Revon sen karsinnan. Joo. Johon okei, mun täytyy tunnustaa, että sinnehän ei osallistunut melkein kukaan Suomen skeneistä, sieltä osallistui Jalis. Sinne osallistui Jalis, Shady ja sitten... Ja sitten Attemoni mä tunnistin myöskin Suomesta. Niin siinä kolme osallistujaa. Ja siinä oli 20 osallistujaa noin totaali. Siis me oltiin East Europeissa, eli siis siinä oli jotain... Estonia, Liettua, Latvia, Unkaria, jotain sitä osastoa kuitenkin, mutta siinä ei ollut kuitenkaan hirveästi osallistujiakaan, niin se oli vähän sillä lailla, että niin puolustukseksi, jotka jätti osallistumatta, niin mä kuulin Jalikselta kyllä aika paljon ihasta kommenttia, että miten hyvin ne yhteydet pelasivat, ei kuulemma kovin nautinnollista. Hei, mutta Striven nettikoodi, sen pitäisi olla täydellinen... Sen pitäisi toimia Japaniin asti. Fysiikka-like muuttuu, kun Striven nettikoodi tulee. Siis käytännössä pikainen niin käydys on se, että kun mitä huomattiin siinä vaiheessa, kun Strive tuli pihalle ja niin. Se nettikoodi oli tosi hyvä. Niin. Oli se, kun ihmiset vain niin kuin oli silleen, että no, nyt kun tämä nettikoodi on näin hyvä, niin nythän mä voin pelata vaikka mun Wifillä ja mun 4G:llä ja kaikilla. Se on niin kuin, että se palautuu siihen takaisin siihen paskaan, mistä on lähdetty. Sillä, että on myös hyvä nettikoodi, ei, kun tämän, kaikki tätä, on hyvä yhteys. Tämä on niin, tasapaino on saavutettu. Se on niin kuin sellainen niin kuin tuska ja niin kuin piinan sellainen tasapaino, mikä niin kuin löytää sellainen, että no niin, tässä on se, missä niin kuin ihmiset vielä kestää pelata tätä peliä. Mm. Niin se niin kuin jotenkin se balansoituu siihen vaiheeseen, mikä yhteydet palaa. Ei ole mikään väliä, miten hyvä nettikoodi sulla on. Se vain on se, että niin kuin, no niin, tämä on se, miten paljon tuskaa mäkin pystyn ottamaan tätä nettikoodia. Tämä se niin kuin... uminauha-efekti, mistä aina puhutaan. Joo. Herra Jumala. Mutta joo, tosiaan. Itsekin jonkun verran online pelaa ja sitten menet pelaamaan jotain, että siellä on sellaisia jäbiä, jotka menee niin kuin jostain yhdestä 10 plussaa niin kuin sen matsin aikana sillä ei tällä. Mm. Joo, tää on sulla varmaan ihan varmaan netti siellä. Hyvin toimii mun puolella, mä tiedän mistä puhut. Mutta joo, tosiaan tää oli tosiaan sunnuntai ja sen jälkeen me pelattiin. Kulakuli silloin, että kun Farmer oli kutsuttu paikalle ja Farmer pelasi sillä aika paljon CF5 ja kaikkea muutakin, joo. Niin mä sillä lailla, että joo, Kulakuli oli sillä lailla, että nyt tässä on mahdollisuus Farmer vs. Brian, pelataan ST:tä, Honda Mirror. Okei, mä voin jo kuvitella. Me pelattiin kaksi matsia ja Kulakuli oli sillä lailla kännykällä, ei mua kiinnosta enää tää. Me pelattiin 50 matsia sen lisäksi. Mun nimetön oli Hellänä, koska mä mäsäsin Heavy Handsay. Selitä vaan sitä ST:stä. Mites noin loppuu? Pitikö sun hakata samaa nappia? Sun pitää vaan hakata samaa nappia. Mun pitää hakata nimettömälle samaa nappia. Niin muistelinkin, että se... Farmerilla on joku taku, missä se tekee jonkun niin kuin joku piano inputin, jossa se niinku tupla double tappi. Joku tupla double tappi. Mä oon sillain, fuck it, mä vaan mäshään nimettömällä niin kovaa kuin lähtee. Se tuntuu mun nimettömässä. Mäshäystekniikka on väkivalta. Niin, se oli mun se oli mulla. Mä oon mäshäsin väkivalta. Mun mäshitaktiikka toimi kovemmin kuin Farmerin. Sillä oli joku tämmönen pippaskonsti, mutta se ei toiminut niin hyvin. No niin. Okei. Mutta me pelattiin joku 50 matsia ja sit niin kuin sit niin kuin maanantai ja tiistai mun nimetön oli sillain niin, että mä en varmaan halua painaa tällä sormalla yhtään vittu mitään. 50 matsia kuulostaa paljon, mutta STS 50 matsia menee aika nopeasti. Joo, mutta mieti jos sä mässäät niin kuin täysillä niin kuin yhdellä sormalla. Joo, en mä puhunut siitä, mä vaan meinasin ihan ajallisesti se ei ollut paljon, mutta niin kuin tällainen, että mitä se niin kuin vaati sormilta. Niin... Jep, sitä kiinteäksi, mitä
hakata sitä nappia silloin, että no niin. Mut joo, tätä... se oli viikonloppu about siinä. Me mentiin Jarkon kanssa omiin matkojamme kotio. Ja sitten touhu oli siinä. Onko mitään muuta? Pitikö se Tampereessa sanoa, mitä me sanottiin sillä aiemmin, niin Hokutonoken kabinetti tulee. Kabinetti. Niin joo, 27. päivä tulee Hokutonoken kabinetti tonne safe fileen. Ostitteko te sen vai? Ostettiin. Ostettiin se jamma boardi. Joo, kyllä. Kyllä. Ja sitten me ollaan poikan kanssa vähän niin kuin sitä tyyppailtu. Eilen pääsin ottamaan ekan savut siitä itse. Ei. Mitä hahmot? Mä pelaan Rauhiin. Mä pelaan Rauhiin. Siis niinku tietenkin anime lojalistina otin Kenshiron aluksi. Kenshiro ei ole niin huono. Rauhilla on se, että se lyö munille 12 kertaa ja sitten se tarttaa siitä komba. Joo. No, aika monesta asiasta tämä on komba siinä pelissä. Ja toinen asia on se, että se KOF 13 käytännössä meillä on Birgenin toiminta, kun me päästään turnaukseen jatkamaan jossain ehkä. No ei nyt. Tällä hetkellä taas näyttää vähän siltä, että numerot on aika suuria välillä. Vähän jännä suuria. Paljon teillä on ihan mielenkiintoista, paljon on käynyt porukkaa nyt. No kyllä meillä silleen niin kuin ihan jees. Ei ihan niin paljon kuin sen piikkiäkaan, että silleen, mutta kyllä meillä nyt sinne jengiä on silleen jollekin 4-5 setupille nyt ainakin. Jotain pari pelaillaan aika laajasti pelaillaan siinä, että meillä nyt on varmaan setuppeja silleen vähän enemmänkin. Teillä on, niin kuin, mä en ole käynyt koskaan tavallisessa safe file illassa, niin paljon siellä on setuppeja ylipäätään? No. Jotain 4-5. Se on ihan yleensä. Ja sitten yleensä mulla on jo repussa joku läppäri, että jos niin kuin joku haluaa jotain killerinstinktiä pelata. Se vähän riippuu siitä, että me yleensä niin kuin, siellä on niin kuin, niitä sellaisia piilosetuppeja, että meillä on se jengin mukaanhan se menee, että siellä on muutama. Meillä on niin kuin siellä näyttöjä, että jos tulee vaikka oman, jos haluaa tulla joskus käymään, niin voi ottaa oman konsolin, me voidaan painata näyttöä sieltä kyllä aika hyvin yleensä. Silleen kansi ehkä kysyä etukäteen, kun tulee. Me saatiin tässä kesällä nyt vielä 2 näyttöä itse. Meillä ei mahdu kaikki enää kaappiin, mutta pitäisi, niin paljon kun tulee porukkaa, niin pitäisi kyllä. Jep. Joo. Olla puitteen pelmiselle. Mutta KOF 13 oli siis se, mitä mä olin tässä avaamassa, oli se, että meillä oli seuraavaksi me järjestetään se KOF 13 turno, mutta me ei tiedä, koska se on vielä, koska me ei voi oikeasti voida laittaa mitään. Siis meillä on perinteisesti tuossa se niin sanottu monthly-turnauksia. Se KOF 13 oli niitä äänestetty. KOF 13 oli äänestetty turnaus. Se oli kansan tahto. Se oli äänestetty turnaus, että ne halusi KOF 13, joten se pitää. Ja siitä on kohta mitkä ne, etkö sä itsekin sitä äänestänyt kuitenkin? Oliko tämä äänestys niin kuin tamperelaisten kesken vai oliko ihan äänestys? Itse asiassa en. Mä äänestin 02 UM. Siitähän oli jo turna. Mutta siis tamperelaiset ja käytännössä skene. Meillähän menee silleen, että tuo Arkadekabinetin hommat ja Piirukenin hommat, meillähän Piirukenin ry on ihan rekisteröity yhdistys. Ja meillä on jäseniä ja Arkadekabinetin hommat ja ylipäätään sellainen, mikä ohjaa sitä yhdistyksen omaisuutta ja toimintaa, niin menee tietysti meidän jäsenten kautta. Mä väittäisin, että se oli kyllä ihan viikliporukan äänestämään. Eli niin kuin, se oli ihan viikliporukan. Ei me niin kuin mitenkään suljeta pois, jos ei ole meidän jäsen, niin meidän turnauksiin kyllä saa tulla. Se ei ole mikään, että liity. Ihan uteliaisuudesta vaan kysyin, että ketkä kaikki sitä äänestää. Siellä on, meillä on noin meidän animerotat on siellä kyllä valmiina heti, kun näkee tuota, niin koffi vilahtaa näytöllä, niin kyllä se siellä. Pitäisköhän tästä mainita jollekin? Siinä oli semmoinen, että sai äänestää enempikin mun mielestä. Vauhti siellä sanoo, että Laprasia pelaa sitä paljon silloin. Kyllä se tulee tapahtumaan. Kyllä se tulee tapahtumaan. Joskus päästään siihen tilanteeseen, että meillä on se 5. piikki on annettu ja meillä on enää tuota niin 900 tapausta päivä. Sitten kun on 6. piikki annettu, niin sitten lähtee koihimme turnaus. Siis 7. piikki, niin kyllä antakaa. Why you do it? It's not the children who are wrong. Mut joo, me ollaan jubaltu tässä 1,5 tuntia. Oliko jotain viimeisiä sanoja ennen kuin luukut menee kiinni?
Ei mitään, kiitos. Thanks for having me. Ostaisin sitä kaikille installin järkkäjille vielä kerran, koska oikeasti... Sä olit yksi niistä myös. No, sä olet yksi niistä. Kaikki muut, siis mä tarkoitan teitä kaikkia muita. Teitte tosi paljon hommia. Mm. Pelasin muun muassa 3S:ään, se on aika paljon tehtiin kyllä. Siis henkilökohtaisesti oli itselle sellainen viikonloppu ainakin, että niin kuin taas pääsin näkemään, että vähän on ehkä itsellä ollut silleen kilpailupuolella, vähän pakotetusti, kun on aika paljon ollut TO-puolella, niin on ollut silleen, että ei ole osallistunut turnauksiin. Mä vähän itse siellä kattelin sitä menoa, kyllä, ehkä sinne vähän pitäisi mennä itsekin pelailemaan vähän Tekkeniä tästä menoksia ja katsoa, että mitä siinä käy. Että, Geeks Gone Wild. Kyllä. Sinne on tulossa väkeä. Katsotaan. Aikataulustaan se kiinni. Okay. Tää oli, oliks tää KOF 13 vielä piti kysyä siitä, että onko se niinku kabinetilla kaikki? Ei, onkohan meillä, ei meillä varmaan oo siitä, kun meillä jatkuu sen verran uusi peli, niin eihän meillä varmaan mene. Onko se arcade-versio hetkinen, onko se niinku se uudempi? Siis se se uudempi versiohan on pyörii jonkun onko se nesikan päällä, niin se on nesikan vähän niin se tulee jostain netistä sieltä. Se ei koske mitenkään meitä. Niin me pelataan ihan konsolilla, niin kuin plebit pelaa. Plebit pelaa niin tota 13 pleikkarilla vai Xboxilla. Varmaan pleikkarilla. Joo. Mut joo, siinä oli Diepi viimeiset sanottu, oliko Jarkolla mitään. Ei. Kiitos kaikille. Kiitokset kaikille. Kiitos. Jep. Ja mun viimeiset sanot on, että nähdään ensi viikolla. Seuraavalla kerralla on installi pelaajien näkökulmasta. No niin. Bye bye. Moro.